Metti con sua chitarra a Parigi stasera, ne sa. Capito. Ja sitten savekuitti. Okei. Hello. Moro. Yeah. Se on Kledos, man. Mä käyn töis. Kato, nää junut on töis. Kato, nää junut on töis. Yeah. Yeah. Kledos. Meal. Hän se mäkkäristä. Eilen. Yeah. Mulla on kätti. Ja Bisi vääntää mäkki safkat. Yeah. Koutsi. Ville. Tässä on vain yksi rasisti. Se on mä. Okei. Okay. Beatti bängää. Ja meikä slängää. Kaduilla. Mikä se on menossa? Basen. Se haluu eksikute. Mä muistan tää kerran, niin se ei. Yeah. Vittu tän menee. Kirkko ei poltaan ja mulla on jerrykannus 98. Yes, yes, mennään taas. Pistetään kirkot palaamaan. Mulla on jerrykannus 98. No enkä mä äsken käydy Teboilil tankkaamas mun jerry 20 litran tankkiin 98. Yes, se palaa parhaiten kirkon pehmustetuilla penkeillä. Pappikin saatana nauraa vaan, kun mä laitan sen kirkon palaamaan. Yes. Diana. Helku se jää. Näkymättömänä vaan viereen, niin se on vitu helppo.